Pitää olla kokemusta. Tähän ei kannata panna harjoittelijaa tähän näihin hommiin. Joo, Jaakko Paavelahan koulutukseltani olen juristi, varatuomari, oikeustieteen lisensiaatti. Me ollaan nyt Ullanlinnan kaupungin osassa. Tämä asunto-osakeyhtiö Tellervo on 103 vuotta vanhan. Tämä on tämmöinen vankka jugendtalo, jossa ulkoseinän läpimitta on 80 senttiä. Minä olen tässä tällä haavaa hallituksen puheenjohtaja ja tietysti kantanut suurinta vastuuta näistä remonteista. Vesivahinkoja alkoi olemaan. Ja sittenhän jo vakuutusyhtiö alkoi niinku ihmettelemään, että eikä enää oikein halunnut vakuuttaakaan semmoista taloa, missä jatkuvasti joku paikka repeää. Ja meillä oli sitten putkien kanssa vuotoja. Eli tämän tarpeen saneli se, että paikat oli huonossa kunnossa. Täydellinen putkiremontti, eli putkisaneeraus, niin kuin sanotaan, niin jossa pääurakoitsijan oli hokka ja vastasi kaikesta. Teki siis tämän perinteisen putkiremontin, joka piti sisällään näiden märkätilojen uudistamisen ihan alusta loppuun saakka. Sitten nämä sähkötyöt, jotka yleensä tehdään tässä yhteydessä. Eli vedettiin paljon uusia sähköjohtoja. Sitten tehtiin näiden pattereiden osalta tämä termostaattivaihto. Sitten tehtiin tuolla kellarissa tietysti. Seiniä tuettiin ja lattia valettiin ja laitettiin tietysti uudet sähköpäätaulut ja kaikki tämmöiset tehtiin. Että hyvin laajasti tämä homma hoidettiin kyllä. Ja mikä on hyvin tärkeää putkiremontissa ja yleensä remontissa, niin ei välttämättä aina tuijoteta hintaa. Kyllä meillä oli halvempiakin tarjouksia kuin Hokan tarjous, mutta niillä ei ollut kokemusta. Ja totta kai kokemus ja sitten se hinta, jos ne on niin kuin sopivasti limittyvät, niin sellainenhan sitten tulee valituksi. Remontti sujui hyvin, aikataulut piti, myöhästymisiä ei ollut ja sitten työn laatu on oikein hyvä. Kyllä mä suosittelen ihan lämpimästi, että kyllä he, ja olen suositellutkin heitä kyselijöille ja teen sen jatkossakin, koska heihin voi luottaa ja he tekee hyvää työtä.